Tervetuloa tämän vuoden minun ensimmäiselle taidevartille. Minun nimi on siis Marja Louni ja esittelen teille nyt tänään Unto Pusan Lapsia aidalla maalauksen. Ja tässä ennen kuin ryhdyn siitä kertomaan, niin toivotan tervetulleeksi myös kaikki oululaiset. Minä olen kuullut, että Oulussa meillä on semmoinen muodostunut kuulija- ja katsojakunta. Meidän taidevartit on nähtävissä tuotantoyhtiö Kantin sivuilla ja siellä oululaiset kuulemma niitä ahkerasti seuraa, mikä on tosi mukava kuulla. Terveisiä vaan Ouluun. Ja tosiaan tänään on aiheena Unto Pusa. Kuka hän oli ja mikä tämä maalaus on ja miten se liittyy Käpylän kouluun, niin se selviää nyt tämän päivän vartin aikana. Unto Pusa syntyi Viipurissa 1913. Hän eli vain 60-vuotiaaksi, kuoli 1973. Perhe muutti Hyvinkäälle Unton ollessa 6-vuotias, eli 1919. Ja Pusa asui sitten myöhemmin Helsingissä, mutta Hyvinkää oli se hänen lapsuuden kotinsa. Hän oli musikaalisesti lahjakas ja kiinnostunut kaikista tekniikan asioista. Taidekin kiinnosti, mutta ilmeisesti perhe ja ystävät ei kauhean laajasti tiennyt hänen kiinnostusta taidetta kohtaan, että tämä musiikki oli se hänen nuoruuden harrastuksensa ja hän soitti viulua. Ja Hyvinkäällähän asuu Yrjö Saarinen ja Tyko Sallinen. Täällä on Tyko Sallisen maalauksia, muun muassa 2 kappaletta näitä maisemia tuossa ja tuolla on luonnoshihhulit maalaukseen. Ja tiedetään, että Unto Pusa on vieraillut näiden hyvinkääläistaiteilijoiden ateljeissa. Ja äiti toivoi pojasta arkkitehtiä. Ja Unto Pusa aloittikin Helsingin yliopistossa matemaattis-luonnontieteellisessä tiedekunnassa opinnot, jotka olivat kyllä hyvin lyhytikäisiä. Hän ei tehnyt yhtään opintoja, siis minkälaisia merkintöjä ei saanut opintokirjoihinsa siellä ollessaan. Ja aika pian sitten jatkokin opintoja Suomen taideyhdistyksen piirustuskoulussa, jossa hänen yhtenä opettajanaan oli William Lönnberg, jonka syysiltamaalaus näkyy tuossa, tuo vasemmanpuolimmainen, melko synkkäsävyinen, ekspressionistinen maalaus. Ja aika sitten Unto Pusa on yksi näistä Suomen sotien jälkeisistä taiteilijoista, merkittävistä taiteilijoista, ja sotien jälkeistä aikaa Suomen taiteessa leimasi toisaalta tämä suomalainen melko synkkä ekspressiivisyys, jota nämä Tyko Sallinen ja William Lönnberg ja tässä esillä oleva Ilmari Aalto edustaa. Mutta toinen suunta oli sitten, voimakas suunta oli tämmöinen kansainvälinen abstraktitaide, joka oli sitten aivan toisenlaista. Ja nyt jos ajatellaan, että William Lönnberg oli yksi Unto Pusan opettajia, niin vaikka tämä opettaja-oppilassuhde oli kiinteä ja Unto Pusalle William Lönnberg oli tärkeä opettaja, niin se taiteen sisällön ja tyylin siirtyminen ei sitten kuitenkaan tapahtunut, että Unto Pusa haki sitten taiteelliset esikuvansa sitten sieltä kansainvälisiltä vesiltä. Lönnberg oli temperamenttinen ja suorapuheinen mies, joka suhtautui siihen opettamistyöhön hyvin vakavasti ja tosissaan. Ja heitä yhdisti luja usko siihen kutsumukseen, siihen taiteen kutsumukseen. Ja se taide merkitsi heille molemmille asiaa, jonka hyväksi oli uhrattava kaikki muu. Ja Unto Pusa toimi itsekin myöhemmin sitten opettajana ja noudatteli melko samantyylistä opetustyyliä kuin tämä Lönnberg oli ollut, eli hyvin ankara ja vaativa opettaja. Taidemaalari ystävä Gösta Diehl, jonka teos näkyy tuossa tuo vasemmanpuolimmainen avoin ikkuna teos, on sanonut, että Unto Pusa oli hyvin tasainen luonne, aina vihainen. Aika hauskasti kuvattu ystävästä, jonka luonnetta olisi ilmiselvästi pystynyt luonnehtimaan vähän ikävemminkin sanakääntein. Mutta kaikesta tästä temperamenttisuudesta ja suorapuheisuudesta huolimatta Pusa oli hyvin pidetty opettaja. Että hän oli vaativa, mutta ilmiselvästi sitten oppilaat kokivat, että hänen opissa sitten, kun hän oli niin vaativa, niin oppikin sitten jotakin. Hän toimi yli 20 vuotta opettajana vapaassa taidekoulussa ja teknillisen korkeakoulun arkkitehtiosastolla.
Ja hänen tämä pitkä opettajan uran vaikutus on kyllä ulottunut monelle sukupolvelle Suomen taiteessa. Ja Pusa tunnetaan myös taiteen teoreetikkona. Kaivelin tuolta meidän kirjastosta nämä hänen julkaisunsa: Väri, muoto, tilaa, Plastillinen sommittelu ja Taiteesta. Ja nämä on semmoisia Suomen taiteessa ja taideelämässä tämmöisiä merkittäviä teoriaopuksia, mitä varmasti ovat taiteilijat ja kyllä ahkerasti lukeneet. Hän suhtautui taiteeseen analyyttisesti ja on sanonut, että ei saa tunteilla, mutta pitää maalata tunteella. Ja Pusa tosiaan jatkoi sitten sen Suomen taideyhdistyksen piirustuskoulun jälkeen opintoja Pariisissa, André Loten ja Ferdinand Légerin akatemioissa. Ja täällä on, kaivoin tämmöisen opuksen Légerin taiteesta, jos ei ole teille tuttua. Näytän tästä muutaman kuvan, niin saatte mielikuvan tästä opettajasta, joka oli Pusalle erittäin tärkeä. Hän on kirjoittanut yhteen noista, taisi olla se taiteesta kirja, niin ihan oman kappaleensa tästä Légeristä. Ja nyt jos vertaatte Pusan teosta ja Légerin taidetta, niin kyllähän tässä selviä yhtäläisyyksiä on nähtävissä. Eli tämmöinen tarkka sommittelu, yhtenäiset väripinnat ja tämmöiset tarkoin rajatut värialueet muun muassa. Ja näytänpä vielä itse Pusankin tuotannosta yhden kuvan tässä vielä ennen kuin jatkan. Tässä on Pusan teos 3 Sulotarta vuodelta 1963. Niin kyllä tässä on selvästi Légerin vaikutusta hänen tuotannossaan nähtävissä. Hän oli kiinnostunut kubismista ja konkretismista. Konkretismi on sitten ihan tyystin abstrakti taidesuuntaus, jota edustaa muun muassa Lars-Gunnar Nordström. Hänen teoksiaan ovat tämän tyyliset maalaukset, jotka koostuu tämmöisistä geometrisista pinnoista ja on täysin tosiaan abstraktia taidetta. Tämä Lars-Gunnar Nordström ja Ernst Metter Borgström muun muassa olivat hänen taiteilijaystäviään. Lisäksi sitten tämä abstrakti taide kiinnosti myös nuoria taiteilijoita Sam Vannia ja Birger Karlstedtia, ja kaikki nämä nuoret opiskelivat Pariisissa ja viittivät siellä yhdessä aikaa, tutustuivat näyttelyihin ja siellä tarjolla olevaan taiteeseen, josta Suomessa ei vielä siinä vaiheessa kauhean paljon tiedetty. Ja Pusa on kutsuttu yhdeksi abstraktin taiteen Suomeen tuojista, vaikkakin hän kuitenkin aika pitkälle pitäytyi esittävyydessä. Että teki kyllä jonkun verran maalauksia, joissa nämä esittävät elementit eivät olleet läsnä, mutta kyllä hänen merkittävimmissä maalauksissa oli aina jotenkin ihmishahmo, että ei ihan niin kuin antautunut täyteen abstraktiin taiteeseen itse kuitenkaan, mutta oli tärkeää uusien tuulien tuoja tänne Suomeen. Ja tosiaan tämä tarkat sommitelmat, tarkka sommittelu, rakenteellinen kuva-ajattelu, geometria, ja hän oli luonteeltaan hyvin pedantti ja aika kaukana boheemista taiteilijasta. Hän aloitti työnsä säntillisesti aamulla ja teki säntillisen työpäivän ja sillä lailla suhtautui siihen taiteen ammattiin. Häntä myös kritisoitiin ja jotkut kriittisimmät tuumasivat, että hän luonnosteli teokset hyvin tarkasti ja nimittivät häntä insinööritaiteilijaksi, joka piirsi harpilla ja viivottimella. Unto Pusa oli mukana perustamassa taiteilijaryhmää nimeltä Prisma. Se perustettiin 1956. Muita jäseniä olivat Yngve Back, Gösta Diehl, Ragnar Ekelund, Torger Enkel, Sigrid Schauman ja Sam Vanni. Ja näitä kaikkia taiteilijoita leimasi kiinnostus kansainvälistä modernismia, abstraktia taidetta, kirkkaita värejä ja kohtaan. Ja näiden taiteilijaryhmien perustamisen taustalla oli silloin ja on aikaisemminkin ollut aina tämmöinen ideologia, mutta myös ihan käytännön syyt. Eli kun toimin taiteilijaryhmänä, niin on vaikutusvaltaisempi ja on helpompi järjestää
näyttelyitä ja toivovat taiteilijat tietysti saavansa sillä tavalla ehkä enemmän näkyvyyttä kuin yksittäisenä taiteilijana. Ja tietysti siinä se kollegan tuki ja keskustelukumppanuus on varmasti myös aika tärkeä asia. Ja Prisma oli tämmöinen aika kansainvälisesti suuntautunut taiteilijaryhmä. Nämä taiteilijat tosiaan liikkuivat siellä ulkomailla, mutta järjestivät näyttelyitä muun muassa Tukholmassa, Göteborgissa, Pariisissa, Berliinissä ja näin päin pois. Ja toimi nimenomaan silloin 50-60-luvulla. Ja 70-luvulle tultaessa sitten tämä Prisma-ryhmä alkoi olla jo hajonnut. Mutta sitten monumentaalimaalauksesta. Unto Pusa oli yksi tuon ajan merkittävimpiä monumentaalimaalareita ja niillä on tärkeä rooli hänen tuotannossaan. Ja sodan jälkeisenä aikana näillä monumentaaliteoksilla oli kysyntää. Rakennettiin kouluja ja tehtaita ja elettiin semmoista jälleenrakennusaikaa ja on jännittävä se ilmiö, että vaikka silloin on varmasti kaikenlaista rahapulaa ja ei ole ollut ylimääräistä rahaa tuhlattavissa, niin siitä huolimatta taiteilijoilta tilattiin teoksia näihin uusiin julkisiin rakennuksiin. Ja täällä Kuopiossa muun muassa kouluilla, 50-60-luvulla rakennetuilla kouluilla on näitä teoksia esillä. Heillä katsottiin olevan tämmöinen yhteiskunnallinen tehtävä ja vastuu. Ja Pusa itse halusi taiteen olevan osa ihmisten arkea, pois gallerioista ja tämmöisistä tyhperistä, tylsistä museoista. Ja hän opetti tosiaan pitkään siellä taideteollisen korkeakoulun arkkitehtiosastolla ja oli sitä mieltä, että rakennus ilman taidetta on tyhjä. Ja hänen mielestä taidetta piti olla kouluissa, työpaikoilla ja kaupunkiympäristöissä. Täällä, mikäs kirja se nyt täällä oli, tämä taiteesta. Opuksessa yhdessä kohdassa lukee tällä lailla hänen omia sanoja, lainaan nytten vähän. Me kaikki olemme veronmaksajia. Meidän omaisuuttamme ovat julkiset laitokset ja niiden toimintapaikat. Niihin kuuluu sisustus, kalustus, mutta myös henkinen palvelu. Seinämaalausten palvelumerkitys on suurempi kuin koskaan aikaisemmin. Ja tämä kirja on painettu 82 on tämä, mutta en nyt tiedä, että milloin tämä nyt on 1936-73 kirjoitettuja artikkeleita on tähän koottu. Ja nämä sanat on kyllä aika ajankohtaisia nykypäivänäkin, kun puhutaan tästä prosenttitaiteesta ja tästä taiteesta, mitä tänne julkisiin tiloihin tilataan nykyään. Toinen ajankohtainen Pusan tärkeänä pitämä asia on taiteen hyvinvointivaikutukset. Hänen mielestä värikäs ympäristö esimerkiksi tehtaissa yksinkertaisesti paransi tunnelmaa ja niin, että työtkin sujuvat paremmin. Ja nyt on ollut lastensairaalaan on tilattu paljon taidetta ja tällä tavalla niin kuin tämä ajatus on kyllä hyvin ajankohtainen tänäkin päivänä. Ja hänen monumentaalimaalauksissa Pusa tallensi lähimenneisyyden tapahtumia. Ja teokset olivat dokumentteja jälleenrakennuskaudesta, metsien merkityksestä ja teollistumisesta muun muassa. Ensimmäisen monumentaaliteoksensa hän teki 41-vuotiaana Lahteen. Hän osallistui Pohjoismaiden sen Yhdyspankin tiloihin järjestettyyn kilpailuun ja sinne valmistui 1954 teos, jonka nimi on Kaupunki nousee ja se kuvaa Lahden rakentumista. Siellä näkyy niitä hyppyrimäkiä, mitä siellä Lahdessa on ja ihmiset siellä rakentelee ja puuhaa sitä kaupunkia. Muutamia muita, mitä tässä nyt voisin mainita, on Kemijärvellä Koillis-Lapin ammattioppilaitoksessa iso seinämaalaus, jonka aiheena on tukinuitto. Ja Helsingissä sitten Kemira Oyn tiloissa on puolestaan sen tehtaan toimintaa kuvaava suuri seinämaalaus. Hän osallistui moniin seinämaalauskilpailuihin, osassa sijoittui hyvin ja osassa vähän huonommin, mutta pääsi tosiaan toteuttamaan aika monta. Ja öljymaalausten lisäksi teki teoksia freskotekniikalla ja sekä lasimaalauksia toteutti. Vuonna 1956 hän osallistui Käpylän kansakoulun lisärakennuksen seinämaalauskilpailuun ja sijoittui siinä kilpailussa toiseksi. Se toinen hän jakoi toisen sijan Heikki Paaerin kanssa ja ensimmäistä sijaa ei siinä kilpailussa silloin vielä
jaettukaan. Ja Pusa osallistui siihen tämmöisellä ehdotuksella. Itse asiassa minäpä pistän, tässä on läjää kuvia, kaksipuolisia kuvia. Tämmöinen teos, jonka nimi on Poika ja Vanne, oli se hänen ehdotusteoksensa ja siinä on selvästi Poika ja Vanne ja kaikkea paljon muutakin. Mutta tämä tosiaan sai sen toisen sijan ja häneltä sitten tilattiin vielä uusintaluonnos, jonka pohjalta hän sitten toteutti sen varsinaisen teoksen. Mä pistän tästä pinon kohta kiertämään, niin voitte vertailla niitä molempia, mutta tuolla on semmoinen aihe, jonka näemme sitten isompana maalauksena tässä näin meidän seinällä. Tästä pistän tuolta noin. Ja voitte sieltä tutkailla, että minkä näköinen se varsinainen tai iso teos, mihinkä tämä kyseinen se lapsia aidalla maalaus liittyy. Sen lopullisen Käpylän koululle toteutetun teoksen nimi on Kotiin maani ompi Suomi ja sen aiheena on koululaitoksen muutos. Ja tässä se on valmistunut tämä koulunmaalaus samana vuonna kuin tämä meidän teoksemme, eli 1959. Ja tämä jakaantuu tälleen 3 osaan. Ensimmäinen osa kuvaa aikaa, jolloin lapset eivät vielä ole koulussa, mutta valmistautuvat siihen. Sieltä nämä katselevat aidan takaa ehkä välitunnilla olevia toisia koululaisia ja eivät vielä varsinaisesti itse ole istumassa koulun penkillä. Tässä keskellä sitten on aiheena se itse kouluaika. Siellä on poika harpin kanssa ja tuommoisen laskutaulun, miksi sitä sanotaan? Helmitaulun kanssa. Ja siellä on kartan ääressä opettaja näyttää jotakin maata, tietysti Suomessa taitaa siellä osoittaa. Ja tämmöistä koulun kuvausta. Ja sitten viimeinen osa sitten kertoo siitä elämästä koulun jälkeen, eli ollaan siellä ahkerassa työn touhussa. Ja jos nyt ajatellaan tätä meidän maalausta, niin tämä on vähän ehkä väärin, jos ajattelisi, että tämä on luonnos sitä varten. Selvästi hän on sitä niin kuin harjoitellut ja miettinyt mielessänsä tätä teosta, tätä meidän maalausta maalatessaan, mutta näille seinämaalauksille, isoille monumентaalimaalauksille on tyypillistä se, että ne rakentuvat tämmöisistä ihmisryhmistä. Ja tässä on yksi ihmisryhmä ja tässä tämä harpin kanssa istuskeleva poika, niin siitä on myös olemassa samantyylinen yksittäinen taulumaalaus, joka on Hyvinkään taidemuseon kokoelmissa. Että tavallaan nämä isot seinämaalaukset on semmoisia synteesejä Pusan ajattelusta ja hän on valmistautunut niihin maalaamalla näitä pienempiä maalauksia ja sillä tavalla käynyt sitä ajatusprosessia läpi. Ja tämä Lapsia aidalla, tosiaan se on ostettu Kuopion kaupungin kokoelmaan 1962. Silloin ei taidemuseota vielä varsinaisesti edes ollut olemassa. Taidemuseo perustettiin Kuopioon 1980. Mutta siitä huolimatta kaupunki hankki kyllä taidetta jo kauan ennen sitä ja tämä on hankittu tuonne Männistön päiväkotia varten ja siellä tämä on silloin aikanaan ollut. Ja tässä nyt tosiaan on selvästi nähtävissä nyt sitten nämä Pusan taiteen erityispiirteet ja ominaispiirteet. Tämmöisten vahvat ääriviivat, selkeät värialueet ja tämmöinen tiukka sommittelu. Ja jotenkin semmoinen, jotenkin itse onkin helppo ymmärtää, että minkä takia hän on ollut siellä arkkitehtiosastolla opettamassa, että jotenkin tämmöinen matemaattinen ajattelu minusta on niin kuin nähtävissä tässä teoksessa. Oletteko yhtään samaa mieltä? Että jos hän sanoo, että pitää maalata tunteella, mutta ei tunteilla, että jos vastakohtana on ollut tämä ekspressionismi, joka on sitten aivan toisenlaista, siinä annetaan pensselin lentää ja toisella lailla ilmaistaan sitä mitä halutaan kankaalle jäljentää, mutta tässä sitten kuvaa rakennetaan tämmöisistä aika tiukoista linjauksista ja tällä tavallaan niin kuin vähän kaavamaisesti, mutta ei missään nimessä nyt niin kuin tylsällä tavalla.
mitä olette mieltä itse tästä maalauksesta. Sen takia kysyn, että tämä on meidän kokoelmissa, mitä on tuhansia teoksia. Ja meidän museomestari täällä on työskennellyt näiden teosten parissa jo vuosikausia, niin tämä on hänen ehdoton lempiteoksensa. Että jos meiltä henkilökunnalta silloin tällöin kysytään, että mikä on lempiteos, niin kukaan muu ei osaa niin selkeästi sanoa kuin meidän Jussi. Se on tämä. Jotenkin jostakin syystä tämä häntä puhuttelee. Ja ilmeisesti kyllä me muutkin tästä kovasti pidetään. Tämä on ollut meidän perusnäyttelyssä pitkä aikaa. Ja saa nähdä, perusnäyttelyä tullaan tässä, mietitään jo uudistamista, mutta ehkä meidän on nyt sitten välillä vähän luovuttava ja annettava tämä pistetään vähän vähäksi aikaa varastoon ehkä.